Siis kuka toi lanssi tohon on jättänyt? Siis toi on ihan päin helvettiin. Mä en saa sitä itsekään auki. Siis kuka toi lanssi tohon on jättänyt? Siis toi on ihan päin helvettiin. Mä en saa sitä itsekään auki. Siis onks toi liimautunut toi lanssi tohon vai? Ihan oikeesti, mitä? Kuka toi lanssi tohon laittaa? Onks toi liimautunut toi lanssi? Hei, mikä toi lanssi tossa? Onks se ollut siinä pitkään? No, se on sille, että mäkään saa sitä siitä vittu. Mä voin jätä auki. Siis toi jää kyllä. Voi paska. Hei, mikä toi lanssi tossa? On se ollut siinä pitkään? No, se on sille, että mäkään saa sitä sitten. Voi paska. Syysi katsoo täällä vähän näitä tutkaa tässä. On se ollut siinä pitkään? No, se on silleen, että mäkään saa sitä sitten. Se on se liikennepysäytys. Minulla. Olisiko 99 tukipartio? Täällä nää, jaahan se olikin siinä. Mitä? Täällä kaverilla ei oo ajo-oikeutta tuota tähän varmaan autoon. Kenellä? Mikä nimi? Tämän nimi oli Jaakampi. Siksi.
Jaa, 700 vapaa partioa. Ja sit mä sitä kun siellä ei pikaa, että tota siellä mä en torjaisekaapavan lähestöllä, joka on meneillään. Tää on normi liikennepysäytys, en mä tiedä kuin siellä noin monta autoa. Uut, ihmettelin vaan, kun siellä oli varmaan puolet poliiseista. Vähän uteliaisuutta ehkä. Niin. Mutta sen 205 tosi uusi poliisi, niin se kyllä saa tota niin, niin tulla tehtäville ja tälleen. Sekin oppii. 258 lopettaa vuoro. Kuutti se, mistä? Mikäs kotakuski? Mitä sä selität? Sun edessä? Joo, en mä... Ei tietoa. Mikä tätä partio tunnu sillä? Kuka takaa? Ysi ysi poistuu tonne farmin puolelle pienen puheen. Ai! Ohiti. Juuri on risteysalueella. Mitä sä ajokortissa on? Muropaketti. Tossa oli äsken risteysalue, missä ohit. Eikä ollu. No olihan, mennäänkö vaikka katsomaan? Sä et vaan näet tuon sun paskamoottorit pöydästä. Tai vaan sä et tiedä mikä on risteysalue, sekin on mahdollista. Ei mua ajokortti edes, en mä voi tietenkään. Jaha. Aamulla ei ole tosi halut nähdä. Ei mun tarvi. Poliisien keskinen lojaalisuus pitää pysyä. Yes.